Jos moukari muija kävelee yli 200, se pitää someen kuulla. Kyllä. Kekopua. Horror. Hitain norsu. Tervetuloa tänne, voiko tätä sanoa, voimailijoiden luolaan. Tikkakosken Murkulaklubi. Murkulaklubi. Minä olen yrittänyt lämmitellä ja saa suurimman pelon pois. Ollaan tultu harrastamaan vähän vahvin lajeja. Eli viimeksi heitettiin moukaria, niin tää on nyt sitten kakkososa, missä mä pääsen kokeilemaan sitten severiä. Viimeksi Kiira nöyrytti mua, niin nyt katsotaan miten käy. No ootan eniten niitä atlaskiviä, koska ne on oikeastaan ainut mitä mä tiedän tästä lajista. Pelkään sitä, että mä loukkaan itteni, koska mä oon niin kilpailuhenkinen, niin... Mutta joo, kivaa päästä kevään. Nämä nimetkin on pelottavia, että merimies. Että ei voi olla vaikka joku keijukainen. Mä en oo siis naiseksi edes pieni. Ja nämä on ihan valtavia. Kyllä ne sopii mun mielestä tohon ihan hyvin noista. Noiden kyllä. Lämpäät, oot sä nyt lämmin sillä, että päästään senkin? Joo, totta kai nää. Paino valmis. Horror. Tukkipunnus, eli... Tää painaa 45. Tää on 45 kiloa. Kokeillaan ensin vaan se syliin nosto, miten se käy. Suori jalan maastaveto. Sit sä oot ihan ylhäällä. Sitä menet tänne kyykkyyn. Tässä on nyt tärkeetä, että kyynärpäät jälleen ylös. Mm-hmm. Ja nää suuaukot osoittaa ylöspäin. Joo. Ja pystyt laittamaan näin. Joo. Näin. Joo, sä oot ihan nostaa sinne suorassa. Ja sitten laskeudut sinne alas. Se ala-asento voi mennä vieläkin alemmas. Siellä alhaalla on niin mukavaa. Onko se väliä millä tavalla puristaa? Ei, ota, ja olla keskeltä kiinni, sulla on nyt ihan... Näin. Sitten sinne kyykkyyn. Me vaan jalkaa koukkuu tolleen. Niin polvien päälle? Ihan sillä, että siinä on mukavaa olla. Ja sitten se pitää olla ihan kropassa kiinni. Nyt on liian kaukana kropasta. Työntää niinku eteenpäin. Et niinku rinnalle perussahan sä tyyppäät niinku ylöspäin. Niin. Mutta tässä sä niinku ajattelet, että jos sä et pitäis kiinni siitä, niin se tukkii tässä eteenpäin. Ja nopea liike. Mm-hmm. Mä voin tehdä sen hitaasti, niin ehkä se helpottaa paremmin. Eli täällä oikein kaarelle ja sit se pyörähtää siitä melkein itestä. Joo, kyllä vaan. Ja tosta kun vielä tulisi se työntö. Jalat mukaan ja työntö ylös. Niin jaloilla saa olla. Juu, totta kai. Entäs jos minä en nyt niinku jaksa tätä? No, sitten puolta trenkaista, mutta ei siinä muuten ole tottaan ja kameran kanssa tarpeeksi. Hyväkin kroppaa, sitten vedät vielä oikein ekstra kroppaa. Hyvä. Näin. Hyvä. Jee, mä sain sen ylös! Sitten vaan puottaa tuosta rinnalta sen tavalla. Okay. Renkaat tämän päälle. Se on monesti ne sen tänne. Hyvä. En mä hengittänyt tuossa ollenkaan. No ei se mitään, kun ei se paino vielä mitään. Hyviä se. Siinä se koskee toi rauta. Tavallaan se ajatus, että sä et vedä käsillä, vaan kun sä saat sen tähän näin, niin sit sä vaan työnnät kyynärpäät alas ja se kääntyy itsestä. Niin mulla jotenkin tuntuu, että mulla on nyt nää ihan sitten. Joo, ja siis mä en itse pysty edes isoa tukkia tekemään ilman, että mä laitan rannesiteet silleen pitkälle. Koska ainakaan tätä tukkia, koska nää painaa nää. Niin mä just sitä. Mut ne kuuluu, se on ihan oikein. Hustinta tähän, niin ei polve tutise. Kyllä. No niin. Meni henki. Tässä on nyt 55. Joo, sama juttu, mutta nyt tosiaan nyt pitää olla sitten nopea sen rinnalle käännön kanssa, että se tulee sen rinnalle. Hyvä. Finaalissa niin viimeinen nosti 60 kiloa. No monesti. Siellä oli vain maksimitukki. 60 kiloa nosti finaalissa. Laitetaan se. Kyllä me sen laitetaan. Kyllä sinä, että 5 kiloa on palaa. Siis oli... Mutta minkä paino siis, että onko mä painavampi? Siellä oli vain yksi sarja. Mä en, siinä ei ollut kisaajien painoa. Mutta finaaliin pääsi 6 naista. Että sä tuolla tuloksella olisi varmaan kaikista kisaista lähes viimeiseksi jäänyt. Okei. Okay.
todella kova tulos ensikertalaiselle naiselle. Nyt vaan et hosu. Et hosu. Ja jos menee pieleen, niin vuota vaan. Vuota vaan renkaiden päälle se poliiseen, mutta ihan sama. Hyvä, kunnolla oppeet. Jep. Hei. Nyt se ei koskaan, se alastui, niin kuin mä heitin. Mut siis tää oli ihan niin kuin sä alkoisit lajiharrasta. Mut on tuo jotenkin, se tuntuu ihan sikaa pelottavalle, kun sä et näe. Eikö oo, se on väärin. Mm. Sit kun mä lähden niinku ottamaan vauhtia, niin se, mä näin. Joo. Nyt pitäis saada viettyä sitä. Joo. Mullakin niinku, jos mä lasken sen puolikin senttiä liian alas, niin sit se lähtee kääntyä tänne eteen. Sit se on pivalta. Joo. Se on aika pieni se liike, mitä siinä jaloilla pystyy järkevästi tekemään. Kyllä mun mielestä tässä kokeilla, siinä oli niin paljon varaa. Ihan näyttikö vaikka siitä? Kyllä nyt se on ihan kontentin arvosta. Okei, okay, no niin. 5 kiloa lisää. Sitten on... Ei kun 65. Joo. Katja. Laitetaan 65, niin katsotaan mihinkä väänisen likasta on. Tosiaan puottaa vaan, jos mäkin ei siinä. Joo. Hyvä, kunnolla. Älä myös vaan. Just hyvä, että puhuta vaan, jos se tuntuu pahalta. Ei se, tänne on näköjään. Sinne työntö vaiheessa, kun menet taaksepäin, kun sä lähdit työntä. On näköjään ennenkin puhutettiin. Mut siis äsken se pamahti mun otsaan. Mm. Tuli koko. Otetaanko valmista? Ensinnäkin, että näyttää näin hyvältä ja että pääsee näin korkeisiin paremmin. No mä ajattelin, että kyllä sä jotkut yhdet lätyt saat päätyyn laitettua, mutta nyt sä on jo 3 lättyä molemmilla puolilla. Hyvä. Nyt on! Se oli käytännössä sieltä! Sulla oli paras alkuasento. Nyt oli... Niin oli! Ja mä ymmärsin, että sulle... pitää niinku näin tehdä. Ja sulla ei nyt käynyt yhtään sitä, että se olisi kipannut. Että 65 olisi ollut ihan otettavissa, mutta... Ei tänään, ei. Se oli se heittoreeni, minkä sä kävit tänään tekemään. Nyt lähtee merimieskävely ja Kiira sanoi, että se on kyykännyt 130, niin mä sanon, että se kävelee saalla 60. Haaste otettu vastaan. Tukkiin verrattuna niin tää on tosi yksinkertainen. Että ainoastaan, että jos tää lähtee sulla hallinnasta, niin puolta heti, koska muuten menee sitten joku jalka tai joku paskaksi. Enemmän joo, nyt on paljon paremman näkö. Tosiaan voit vähän kokeilla sitä, mikä se käsiasento on, että... Ei, jos käy niin puolta vaan. Pyykkäät se ensin ylös ja sitten maltilla, että se on hallussa ja sitten lähdetään sitä kävelemään, niin ei nyt ensi kertaa laitella rikota. Ja sitten voi kiihdyttää loppua. Ei vieläkään mikään paino. Nyt saatiin tämmönen sen-tila tähän, niin on mukava. Ja vielä kaikki painot on samaa värisiä. Okei. Tosi hyvä näköistä. Ei heilu yhtään. Eikä paina mitään. Tosiaan kisoissa oli 140 kilon tuo paino, mutta sit pitää aina muistaa, että se paino ei kerro mitään, kun pitää mennä mahdollisimman nopeasti. Mm. Sielläkin ne parhaimmat tytöt, niin ne oikeasti juos sen kanssa. Mielenkiinnolla oota, että mikä on se paino. Kyllä se yli 160 kiloa, tuo oli noin helppoa. Mulla on käynyt täällä 2 eri uimarimiestä reenaamassa mun kanssa ja muistaakseni kumpikaan ei kävellyt yli 200. Sä oot kuitenkin melko lähellä sitä. Ei tää paina mitään. Sit voi kiinni. Oi. Mitä mä sanoin, että jos lähtee hallusta? Ei, mutta mä sanoin jo. Joo, mutta siinä ei kannata ottaa tyhmiä riskejä, että sitten se vaan kannattaa pudottaa. Mutta se ei ollut niin painava, se vaan jotenkin tökkäs. Joo, eikä se niin pahasti lähtenyt, se voisi lähteä pahasti. Niin. Laitaanko lisää? Joo. Tämä on mielenkiintoista, kun minulta aina kysytään, että minkä takia Mowri heitto, minkä takia nainen on valinnut Mowri heiton. Niin minä kyllä kyseenalaistisin, että minkä takia uimari on. Entinen uimari on valinnut tämmösen vahvin laji. Mä oon lajeista jaloin. Eiku painoja vaan lissi. Se on 180 kiloa, voi perki se. Joo. Hyvä ja loppuun asti viet rauhassa. Ei painu vieläkään.
Nyt on vasta. Tuossa on vieläkin niinku varaa vaikka kuinka. Ihan älyt. Laitetaan se 200 kiloa. Kyllä se on ainakin 200. Sä et edes myötä käyttänyt. Oisko pitänyt? No siis, se on vaan entistä vakuuttavampi tuo, et sä ilman vyötä teet. Aa niin, että tätä tehdään vyöllä. Juu, juu, nyt tuli vasta mieleen, että kokeilepa vyön kanssa seuraavaksi. Ai nyt. Kyllä se tukee. Jos sä oot vyötä tottunut käyttää niin kuin muissa liikkeissä, niin... No en mä hirveästi käy. No niin, no sitten. Tämä on niin tämmönen... Onko toi sun vai Murkula-klubi? Tämä on minun valmentaja entinen 80-luvulta. Ei minä ostanut ikinä. Se sopii tänne. Niin on, sen takia minä otin tämän. Pienillä askelilla eteenpäin. Ei tää paina mitään. Loppuun asti. Ihan älytä. Semmoinen. Hei, meillä on tullut someen. Saa kannat sen takaisin. Painetaanko lisää? 20 kiloa vielä lisää. Niin, kyllä vähän. Ei se prosentuaalisesti. Mä en ole ikinä onneksi paljon. No kun ei tullut äsken, ei tullut some. Niin kyllä, jos moukarimuija kävelee yli 200, niin kyllä se nyt pitää someen kuvaa. Hirve paine tuolla. Pikkulapselle hyvänä aksin. Miltä se tuntui se äsken? Ei miltä. Siis vauhti on ihan älyt. Ei niinku näytä, että se... Ei oikeesti musta tuntuu, että mä oon semmonen maailman hitain norsu. Tämmöstä kävely on sit, kun mä lähden jotain ennätystä tekemään. Aa. Ja sä menit ihan semmoista kävelyvauhtia. Niin, niin. Hyvä. Hyvä, loppua. Se tuntui jo. Huhhuh. On kyllä kovaa, siis tuommoista vauhtia. Mä halusin vielä nähdä lisää. Mutta... Mutta jos mun pitää jaksaa ton jälkeen vielä se säkki. No se on urheilua välillä raskasta. Kun ei mun reitto oo kun aerobinen laji. Ja siis mä hämmästelen myös sitä, että miten pienillä palautuksilla sä tätä hommaa teet. Sä oot aina valmis. Mä huilaisin joku 5 minuuttia tuossa raavassa, mutta sä oot jo aina menossa. Tässä on nyt 240 kiloa. Joo. Rauhassa vaan. Viet loppuun asti. Vitsi, kun se ei olisi tippunut mulle, jos mä olisin mun eteenpäin. Niin, se on se, kun se tasapaino menee, niin se menee. Joo. On todella kova. Todella vakuuttava. Yes. Miten mä sanoin, 160 kiloa. Niin. Mut tää on niinku semmonen... Musta tuntuu, että moukariheitto auttaa tähän, koska se on just se keskipakoisvoima, mikä on kun väline vetää. Niin mun on pakko jaksaa pitää. Ja sitten kun mä tein pyöräyksen yhdellä jalalla vaiheessa, niin mun on pakko jaksaa olla. Kyllä. Ja sit kun sä oot paljon voimaharjoittelua, niin se kuuluu teidän lajiin. Niin... Kippaat sen tuohon käden päälle. Sit sä vaan otat tästä kiinni ja vedät sen kohti rintaa. Hypäytät sen tolleen. Kun mä otan sitä noin. Eihän tuo paina mitään. Tästä urheilijuhlan tuttu. Tässä on nyt 200 kiloa. Joo. Ja mikä tämän niin kuin lajin nimi oli? Tää on niin kuin merimieskävely ja säkkiyhdistelmä. Vahvin lajeissa on tosi usein niin kuin yhdistellään lajeja. Siis oikeastaan saattaa olla ihan niin kuin vaikka 3 erilaista lajiakin keskenään. Ollaanko valmiita? Joo. Vaikki pitää kipittää. Nopeasti. Niin pisti juosta. No ja heität sen syliin ja sitten liikkuu jo. Hyvä. Ja siitä yli. Lantio eteen. Just noin. Uusiks vaan? Varoitte osu päästä.
on kyllä lähellä. Olisi pitänyt laskea tuota ehkä vähän alemmas, mutta... Toi meni ihan sikana voime, kun toi tippuu. Hapottiko? Hapottaa. Joo, kyllä se... Huhhuh, ihan kuin olisi tehnyt joku kympisarjan kyykkyä. Kyllä. Mutta todella hyvän näköinen. Siis jos olisi vaan Aisa ollut tosi harvoin kisoissa ihan noin korkealle tarvii sitä nostaa. Joo. Näki siinä, kun se oli sulla niinku täällä, niinku sä olit näin. Niin. Ja silti se oli niinku tossa se Aisa. Että... Kyllä. Lajin teknisyys ja hapokkuus viettää. Joo, kyllä se itsellekin se tausta on auttanut kyllä varmasti paljon. Molemmissa kisoissa, missä mä olin, niin selostajat puhuu musta aina uimarina. Sitten kun itse oli jo unohtanut, kun mä olin jo 4 vuotta sitten lopettanut uin, niin itse oli kokonaan unohtanut sen. Kaikki aina puhuu, että uimari, mutta on se varmaan, on se varmasti auttanut aika paljon. Kehonhallinta. Kehonhallinta ja... Ei, vaikka uimareillahan ei ole maksimivoimaa, mutta kun tää on niin paljon kaikkea, niin kuin ehkä nyt sait kiinni, että on paljon kaikkea muutakin kuin sitä maksimivoimaa. Kyllä. Joo, siis tätä mä oon auttanut eniten ja mä oon ihan puhkia noista edellisistä lajeista, niin kaikki voimat vaan peliin. Tämä on 70, tän sä nostat. Tää on 97. Mä uskon, että sä nostat nyt näiden aikaisempien suoritusten perusteella. 94. Siitä seuraavaan 115. Sä sanoit viimeistä pääkokoinen mollukka, niin nyt on vähän iso. Tuo on se kaikista pieni. Mitenkin tätä nyt lähdetään? Niin, pitääkö mua opettaa kisua? Joo, se olisi ihan hyvä. Pikku. Oho, sillä on sopiva etäisyyden päähän, että palautat päätä tuohon. Ja toi on 1,20 m korkea. Tää on niinku metri, vähän alle 1,20 m. Okei. Tässä on 2 koulukuntaa. Joko silleen, että varpaat on keskilinjalla, tai sitten että jalat on keskilinjalla. Tai sitten jotain siltä väliltä. Joo. Mutta se on vähän makuasia. Sitten niin syvältä kuin vaan saat kiinni. Eli ihan niin, kuin niin syvältä. Jotkut laittaa jopa sormet näin, että ne saa ne vähän syvemmälle. Joo. Ja sit sä niin kuin suorin jaloin soudat sen tähän syliin. Eli niin syvältä kiinni kuin saat, nouset vähän niin kuin toisen reisien päälle. Ja sitten taas täällä, tässä on tämmöinen mukava asento, missä voisi olla vaikka kuinka pitkä. Joo. Sama juttu tukissa, että lantio ampuu eteen. Ja sitten se pallo tulee sinne mukaan. Joo. Se noin painava sullekin. Näyttikö se painavalta? Toivottavasti ei. Vähän. En mä saa tätä yhtään. Se vaatii aika paljon, se pitää tosi paljon mun puristaa sitä. Sä oot aika nyt, mä en ois noin kyykyssä. Hyvä. Rauhassa ensin syli ja rauhassa. Kunnon otessa on vähän pieni pallo, niin siitä ei saa yhtä hyvää otella. Tuliko video? Ei, mutta mä ymmärsin nyt tuon. Oot vielä uudestaan. Joo. No ei nyt paljon mitään. Hyvä. Ilman pihkaa ensi kertaa 70 kiloa. Jotenkin yleensä ihan sama mitä urheilua tekee. No vaikka toi merimies kävely. Niin mä niinku aistin kehossani, mitä mun pitää tehdä. Mut kun mä katson tätä, niin se tuntuu ihan eriltä. Joo. Mutta se oli nyt oikein näköinen se. Tavallaan on yllättynyt taas siitä, että mitä itselläkin kävi ihan ekalla kerralla. Että mä yritin kyykätä sitä kiveä ylös. Mut kun se on taas niin helvetin etupainoinen, kun se on niin iso möllykkä. Että jos sä yrität vaan kyykätä näin, niin siinä käy silleen näin. Et se ei liikukaan mihinkään. Niin. Et se pitää tajuta, että se on se lantio eteenpienti, millä se nousee. Niin. No, ja lantio on voi tehdä. Vitsi, kun on paita liuta. Purista se itse vasta. No. Niin, tuli hyvä vitsi. Purista itseäsi vasta. Mähän levitän aina paidan ihan täyteen pihkaan, jos niinku oikeesti lähdetään tosissaan nostamaan. Koska se, mullakin on monesti käynyt se, että se, mä oon ollut jo niinku silleen, tosi ylhäällä näin, niin sit se silleen, liukastuu vähän sitä paitaa vasta. Niinpä. Ei muuta kuin pistä pihkaa paidetta. Kyllä mä tämän perusteella sanoin, että voisin vaikka rahaa lyö vetoa, jos sä alkaisit treenaamaan, niin sä olisit ensi kesänä SM:ssä finaalissa. Oikeesti? Ihan varmasti. Kuuntelepa sitä. Sen oppii. Mä sinä yleensä niin tykkään itse vähän pyöritellä siellä alhaalla. Silleen, vähän silleen sivulta sivuun, niin sä tunnet, että onko se keskellä se käsi. Just.
näkyy ihan veren. Kiva, kun menee kynsien väliin. No. Kiva, kun laitoit kynnet ennen tätä reeniä. Ei, kun nämä on mun omat, hei. En mä nyt näy. Eikä ole. On! Nämä on mun omat kynnet. Ei ole. Onpas. Miten moukarihetossa pysyy tuommoista? No, miksi ei pysyisi? Nytkö saa noilla kynsillä? En oikein voi. Joka kauneuteen kaatuu tämä voimalla. Jee! No niin. Ja laitanko mä tännekin? Joo. Ai per! Joo. Mulla on veres lihalla tosta äskeisestä. Ai. Sä et varmaan montaa nostoa pysty tekemään. Koskee nyt jo. Kohta on verta kentällä. Ai. Nostettava ekalla kerralla sitten ylös. Oi. Ei se kädessä, siis niinku näissä ei koske, mutta siis tämä mistä meni äsken vereslihalla. Ai perkele! En olisi uskonut, että tää on se niinku paino. Tuolla näkyy verta. Oi. Mulla on aina ihan täynnä paikka. Nyt alkaa. Nyt on laatukontenttia. Niinku. Tee tolleen tälleen. Niin musta rupeaa tuntumaan ihan samalta, että mitä niinku vielä? Mitä? Onks mä valmis? Oota, kun mä oon puhelin. Niin mä sen jäin. Hyvä, ei panna mitään. Just jalat alla lähellä. Oi vittu, kun se jää kiinni kurkiin. Joo, se saattaa tulla, mutta älä väliin. Odot käsiä, ettei jää sille väliin. Jep! Oi jumala! Meinasin sanoa sulle ennen tota nostoa, että sit se vasta sattuukin, kun saa kädet irrotat siitä kiveestä, mutta jätin sanomatta. Mut mähän rypsiöljy. Rypsiöljy. Joo, tuolla. Kirkas lakkaa, onko? Tiedätkö ottaa, mitä on kirkas lakka? Laittaisit sä käsittelemään. VD40 on paras, mutta mä en tiedä, tuleeko täältä yhtä. Ja mikä sä oot pessyt nämä pojat sitten? Sitten lähtee tuon niin vähän, että se lähtee pesukoneessa. Tää oli kyllä yllättävää. Mä en olisi ikinä uskonut, että se koskee noin paljon. Tää tuntuu oikeesti tosi kipeä. Mullakin punottaa, vaikka mä nostin vaan muutaman kerran. Niin. En olisi arvonnut, että sä toi 94 nostat. En todellakaan. Okay. Enkä olisi arvonnut, että se 65 tukki on noin lähellä. Enkä todellakaan tota merimieskävelyä. Urheilijalle jää itselleen pieni pettymys, niin se on ihan positiivinen. Niin, niin on vähän mitään jäädä hampaan. Kyllä. Siis mua yllätti se, miten teknistä tää on. Mä tiesin, että tää on raskasta. Mutta sitten se, että se tekniikka yllätti. Että se oli niin vaikeeta. Tai silleen niin kuin hahmottaa. Tää atlaskivien kipu. Ja se, että tässä nyt nämä pihkat ei ole vieläkään lähtenyt. Ja saa nähdä, minkälaista teille, että huomenna on. Se oli semmoinen, että en niinku oo tiennyt, ei kukaan ikinä tämmöistä puhunut. Niin se oli semmoinen kirsikkakakuun päälle, mutta kyllä mä sanon, että uudestaan tänne on tultava. Hyvä, se on. Ihan ehdottomasti. Laitetaan ensi kerralla Jesaria käteen, niin ei saa. Lajikokeiluna niin 9+. Yes. Kyllä, jatkoon, erittäin vahvasti jatkoon. Ja niin kuin sanoin, niin Suomen vahvimmassa niin pääsisit finaaliin, jos nyt alkaisit treenaa. Uskallan väittää näin. Unohdetaanko olympialaiset? Niin. Tässä sitä on. Tärkeysjärjestyksessä. Kyllä, ensi yönä on miettinyt. Semmoinen laji, mitä ei ole niin kuin kumpikaan tehnyt koskaan, niin sitten voi ottaa semmoinen haaste. Se olisi hauskaa. Part 3. Kommentoipa, jos tiedät jotain, mikä laji olisi hyvä meille kahdelle. Kiitos. No niin. Nyt poikki. Ei oo helppoa.